Täällä Koiviston kylässä on aika ihmeelliset heijastukset. Tuolla on niin kuin antenni. Tuohon suuntaan. Tässä onkin jo. Ihan suoraan tästä kattoen ja suoraan eteenpäin. Ja taas täällä onkin tästä kattoen ihan vasemmalle verrattuna suhteessa tähän ensimmäisen antenniin. Ja näitä heijastialueita, tervetuloa asentelemaan. Vain ammattilaiset tietää. Mutta kun meillä on yksi suunta tonne päin, näistä ei niinku yksikään lähetä sinne samaan tolppaan. Mä en nyt muista mikä tolppa on, se on niinku sinne päin. Että mitä vittua? Mitä vittua? Mutta ei helvetti oikeesti. Tuo on yksi kassioinen paikka, mihin on naurannut ihan kippuri. Se on antennit joka suuntaan saatana. Niin mä otan mitähän vittu signaaleja vai lintuja, kun ne kattelee. Ja ei vittu! Vittu, täällä on antennit vielä mihinkä sattuu. Vain täällä, että ei antennit on suunnassa vittu. Täällä näkyy, vaikka antenni olisi mihinkä väin, niin täällä näkyy aina signaalit vittu. Ei vittu!